Se on vähän suorasta. No? Jätä ne mulle, mä ohjelmoin. Nyt. Päätä jotain, mitä kanavia sä haluat sinne. Varmaan näitä paikallisia. Ola, CQDX. CQDX. Onks toi nyt jo peräti... Yksi, kaksi. Mikä on yksi? Ola, CQ, Delta X-Ray, CQDX. Hiilimikrofonilla. CQ Only DX. Tässä on meidän deviaatio siellä. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Ola. Nyt taitaa mennä vähän yli deviaatiolle ja täällä on sitten joku oikein 1, 2. Tää toimii loistavasti. Hei, mitä tää mittarikin heiluu? 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Tää on varmaan... Näistä varmaan näettiin jotain 10-20 milliampere näistä hiilimikrofoneista aikoinaan. Loistava modulaatio. Signaalin mukana on ultralyhyiden laineiden suhina. Kyllä. Ai. Onko sä saanut kuvan tosta diodikertojasta? En oo vielä saanut, otetaan sitä. Otapas, katoppa nyt. Hämmästyt. Selitetään nyt tämä signaaliketju kokonaan. Genis 942 megaa. Joo. Kertaa 11. Ulkoinen FM-modulaatio päällä. Joo, kyllä. 11 kerronta tapahtuu sitten täällä koaksiaalin päässä olevalla diodilla, shokkidiodilla. Nyt kun se otettiin altaputkesta pois, niin rupesi kohisemaan. Ja se on sijoitettuna tänne altaputken sähkökentän maksimiin tohon keskelle putkea. Tule lähemmäs, rakas ystävä. Noin. Tulla, kun siellä on jo muuri täällä. Kuulit sen hyvä modulaatio. Sitten se 10 gigaa tulee ulos tosta. Selitähän nyt, miten tämä varjakki vielä liittyy tähän? Tämä varjakki, no sehän on tässä tietenkin modulaatio muuntajana. Meillä on hiilimikrofoni. Tällä hetkellä säädyllä niin 6 volttia esijännitettä ja me päätettiin käyttämään 200 ohmin sarjaresistanssia tämän mikrofonin kanssa. Nyt minä kytken tämän DC-piirin. Haalo. Ja siis sehän menee tuonne, onpas vähän volumea pois tuosta noin. Niin. Tämähän menee nyt mikrofonin kautta tonne varjakin toisioon, joka on meidän deviaatiosäätöelementti tässä. Ja varjakin ensio sitten viedään tuonne CMT, External FM Modulaatio Inputtiin. Että deviaation säätö on tällainen roopin puoleinen. Ainakin nuppi on tarpeeksi iso.